Oikein hyvää päivää, se on Petteri, morjesta. Meikäläisellä on tässä teetä, mä suosittelen, että säkin käyt hakemaan kupposen kuumaa, niin me oltais vähän niinku kahvila tässä. Nyt pidetään pieni tauko, sä käyt hakemaan sitä teetä ja sitten me jatketaan tämän storytimein pariin. Damn good coffee! And hot! Toivottavasti löytyy mieleistä juomaa, koska tää tarina on taas sellainen, että pitää pylly kiinni penkissä ja keskittyä olennaiseen, eli tähän tarinaan. Tämä tarina sijoittuu tonne Romaniaan, Brasoviin, Transilvaniaan, ja tää on vuodelta 2005, kun me oltiin Interrail-matkalla mun kolmen ystävän kanssa, ja tässä vaiheessa enää kahden ystävän kanssa. Ehkä joku nyt kysyy, että missä se yksi ystävä on. Ei, se ei ole kuollut, ei, sitä ei ole kidnappattu, vaan se oli vaan osan matkaa messissä, ja oli tässä vaiheessa jo lähtenyt sitten tonne kotiin. Mutta tosiaan, me oltiin Brasovissa, noin keskellä Romaniaa, semmoisen vuoren ympäröimässä kylässä, joka oli kuuluisa just tästä Dracula-meiningistä. Ja siellä vuoneiden ympäröivien vuorten päällä, niin siellä oli sitten tämmöinen Dracula-linna, mihin tietysti nuoret pojan koltiaiset halusi varmasti mennä. Eli se oli meidän ihan ehdoton pläni, että sinne vuoren päälle on pakko päästä kiipeämään. No, me tultiin sinne edellisenä iltana. Siinä iltana vähän kuosiuduttiin, käytiin hyvää safkaa vetämässä, käytiin juomassa muutaman drinksut ja yövyttiin ihan semmoisessa kivassa hotellissa siinä Brasovin keskustassa. Ja taustatietona tälle vaellukselle oli se, että meikäläinen oli tosiaan niistä Interrail-kamoissa siellä, että mulla ei ollut mitään vaelluskenkiä tai edes verkkahousuja mukana sillä reissulla, vaan mun vaellussettini oli tällä kertaa farkkutakki, ja sitten semmoiset tosi epämääräiset ja rikkinäiset lenkkarit. Eli ei ehkä ihan mikään paras tämmöiseen vuoren vallottamiseen, mutta nuorena ja ei niin viisaana se tuntui kauhean hyvältä idealta kuitenkin lähteä sinne. No me tsekattiin ulos sieltä hotellista, tai oltiin pakattu kimpsut ja kampsut, tsekattiin ulos hotellista, vietiin ne kamat sinne Brasovin junaseman semmoiseen safetyin, semmoiseen isoon boksiin, ja otettiin messiin ainoastaan noi päiväreput. Ja mä en todellakaan tiedä, miksi tässä vaiheessa sinne päiväreppuihin ei pakattu semmoistakin niin epäolennaista asiaa kuin vaihtovaatteet. Eli mä en muista, että mulla olisi ollut mitään vaihtovaatteita ne retkelle mukaan. Toinen aikamoinen kämmi tässä vaiheessa tapahtui siinä, että me ei otettu rahaa sinne reissulle mukaan. Tai otettiin, meillä oli ehkä 20 euroa mukana kolmeen Pekkaan. Ja Romaniassa ei ainakaan siinä vaiheessa vielä käynyt euroja, että Mä en oikeasti ymmärrä, että mitä me niin kuin ajateltiin tässä koko kuviossa. Mutta kuitenkin näin ajateltiin ja lähdettiin sitten tarmokkaina kohti sitä vuorta. Ei ollut mikään superlämmin ilma siellä alhaallakaan, vähän tihutti vettä. Toi fiilis oli kuitenkin siinä vaiheessa vielä ihan mahtava, että kyllä tästä hyvä tulee, että päästään vähän seikkailemaan vuorille ja päästään ehkä tapaan sitä Draculaakin. Alkumatka sinne vuoren päälle, niin mentiin semmoisella gondolilla, oli ihan mageet näkymät siitä ja mun mielestä ilmakin vähän parantui siinä vaiheessa. Ei ollut mikään kauhean pitkä gondolimatka, mutta sitten kun oltiin siellä ylhäällä, niin ensimmäinen asia oli se, että tajusin, että kuinka hiton kylmä siellä on. Ja mä en tiedä, ehkä siinä vaiheessa jo pieni pelko oli meikäläisellä persuksissa, että mitäköhän tästä tulee. Meidän niin kuin pläni oli sellainen, että me oltaisiin siinä ensimmäisenä päivänä chippailtu, en muista mitään kilometrimääriä, mutta tämmöiseen niin kuin autiotupaan. Ja oltaisiin oltu siellä yksi yö ja ilman niitä vaihtovaatteita tietysti samoilla kamoilla jatkettu seuraavana päivänä sinne Draculan linnaan. Ei muuten mitään hajua, että miten me oltaisiin sieltä Draculan linnasta päästy sitten sinne Brasovin juna-asemalle näin niin kuin jälkikäteen ajateltuna, mutta se ei ehkä kiinnostanut siinä vaiheessa kauheasti. Me lähdettiin tarpoon meidän retkikunnan kanssa, jossa oli siis minä ja kaksi ystävää, kohti sinne autiotupaa ja se ei ollut mitään semmoista hirveätä kiipeämistä hämähäkkimiehenä siellä vuoren päällä, vaan se oli semmoista lepposaa kävelyä, pikkusen aina nousi siinä se polku ja mitä ylemmäksi me mentiin, niin sitä kylmempi totta kai tuli ja pikkuhiljaa rupesi taas sataan, sitten se sade rupesi muuttuu rännäksi, lumeksi. Ja vihdoista viimein, joka oli jo onni sinänsä ja ihme, että me löydettiin tää autiotupa sieltä vuoren päältä. Ja siinä vaiheessa oli niin paljon sumua, että ei olisi ollut niinku mitään toivoa löytää niinku poispäin. Ja sitä samaa reittiä, mistä me oltiin tultu. Ja tää autiotupa, mihin me luultiin tulevamme, ei ollut siis ihan täysin autio,
vaan siellä oli joku tämmöinen systeemi. Sieltä sai jotain pientä snacksia ostaa, ja se itse asiassa maksokin se yöpyminen sieltä. Mä en oikein muista, kelle se maksettiin, oliko siellä joku heepo siellä niin kuin rahastamassa vai miten se meni, mutta me nyt saatiin sillä 20 euron eri valuutalla, kun maassa yleensä käytetään, niin me nyt saatiin sieltä sitten majapaikat itsellemme, ja muistaakseni meillä ei vielä sen verran rahaa, että me saatiin kolmisteen ostettua joku munakas siitä vielä sitten jotain. Okei, meillä oli omia eväitä messissä, meillä oli trangia, sitten jotain, ehkä mä kuppasin taas pakettia tai makaronia ja purkki 2 tonnikalaa. Tän verran niin kuin safkaa 3 ihmiselle parin päivän reissulla. En mä oikeasti tiedä. No, kuitenkin näin oli tilanne ja mä muistan siis siinä, että ihmiset katsoi niin kuin aika pitkään, kun me tämän meidän autiotuvan siinä pihassa viriteltiin siinä järkyttävässä puhurissa sitä trangiaa tulille ja ihmiset on noin farkut jalassa siellä ja siinä vaiheessa oli kamatkin jo varmaan ihan märkiä, mä muistan ihan tarkkaa, mut kuitenkin ja siinäkin vaiheessa me ei niin kuin vielä ehkä tajuttu sitä tilanteen niin kuin vakavuutta tai semmoista, että me oltiin vaan niin kuin lepposasti, että joo, että nukutaan täällä yksyä. Se oli semmoinen, missä nukuttiin niin kuin siskon pelissä, semmoiset isot laverit siellä tuvassa, missä sitten nukuttiin, että nukutaan tästä yksyä ja aamulla sitten lähdetään paineleen kohti sinne Draculan linnaa. Kai meillä oli joku kartta, mä en muista, vai olikohan meillä Lonely Planetista joku semmoinen summittainen kartta, että joo, sinne päin. Ja mä muistan siinä yönä, kun me nukuttiin siellä ja mä sitten kävin yöllä ulkona vessassa, tai kävin kusalla ulkona ja muistan, kun avasin sen autiotuvan tai sen tuvan oven, niin siellä oli niin kova tuuli, että mä en niin kuin meinannut saada sitä ovea niin kuin auki ollenkaan, enkä niin kuin takaisin kiinni, että se tuuli jotenkin vihmo sitä sillain siinä ja tiedätte se, kun menee virtsaamaan tonne ulos, että millaisia vaikeuksia se ehkä ainakin miehillä aiheuttaa siellä, mutta siinä tilanteessa, kun mä siellä pimeydessä käkin ja mietiskelin tätä meidän tilannetta, niin mä tajusin sen, että ei hitto, että tuleeko tästä oikeasti yhtään mitään. Mä ajattelin, että ei, miten me päästään sinne Draculan linnaan. Ja tässäkin vaiheessa vielä mun toinen frendeistä oli sitä, että joo, että kyllä me mennään sinne, että ei tässä kato mitään hätää, että lähdetään aamulla taas liikenteeseen. Ja aamu sitten tosiaan koitti. Ilma oli edelleen ihan yhtä helvetillinen kuin siinäkin vaiheessa, kun mä olin siellä yöllä käynyt ja kun me illalla oltiin tultu. Kamat oli jossain määrin märkiä. Meillä ei ollut yhtään enää rahaa. Me ei oltaisi pystytty enää yöpyyn siemestassa. Ja puhelimet oli ehkä, mutta siellä tietenkään kun ollaan jossain vuoren päällä kaukana lähimmästä ihmisasutuksesta, niin eihän siellä tietenkään se puhelin toimi. Ja mä en tiedä, oltiinko me niinku jotenkin harvinaisen tyhmiä pentuja vai mitä ihmettä, koska siinä aamullakin vielä meillä oli niinku ajatuksessa, että joo, et kyllä me varmaan lähdetään sinne Draculan linnaan tuosta kävelemään, että ei se mitään, tuosta kartasta vaan suunta ja me pistetään menemään. Ja siinä vaiheessa sitten onneksi, luojan kiitos, sieltä tuli sitten tämmöinen pariskunta. Ehkä me näytettiin vähän säälittäviltä ja surullisilta ja tämmöisiltä ressukoilta, kun me niissä farkkuasusteissa ja lenkkareissa hytistiin siinä autiotuvan pihassa ja pohditaan tämmöistä utopistista retkeä Draculan linnaan. Ja hän tuli sitten vähän haastattelemaan meitä, että hei, että mikä tämä teidän meininkin oikein on, että mitä te olette niinku tekemässä. Ja siinä sitten pokkona vaan vedettiin, että joo, että me kävellään nyt tonne toi matka X sinne linnalle, että meillä olisi tämmöiset niinku suunnitelmat ja sitten ne pariskunta katsoi siinä hetken aikaa toisiaan, että oi pojat, että jos te sinne lähette sinne retkelle, niin sieltä ette kyllä elävinä tuu enää takaisin, että teillä on tasan 2 vaihtoehtoa, joko yöpyä siellä autiotuvassa, johon meillä on enää rahaa, tai B, palata sitten sinne NS-lähtöpisteen tai sille puolelle sitä vuorta, mistä me oltiin lähettykin. Ja se reitti, mitä me tultiin sinne vuorelle, niin se oli eri reitti kuin mitä me sitten niiden pariskunnan kanssa lähdettiin tarpoon alas sieltä. Että me oltaisiin menty siinäkin jo, niin kuin, vaikka me oltaisiin tajuttu se homma, että me ei päästä sille linnalle, että meidän on pakko mennä backiin sieltä, niin se reitti, mistä me oltiin tultu, niin se oli vissiin jotenkin tämän sääolosuhteiden takia jotenkin aika vaarallinen, niin me ei olisi missään nimessä pitänyt edes sillekään reitille lähteä. Et mä en niin kuin rehellisesti sanottuna tiedä, että mitä meillä olisi tapahtunut siellä, jos ei tämä kiltti ja mukava pariskunta olisi meitä niin kuin ottanut hoiviinsa ja vienyt sitten sieltä vuorelta alas.
Ne oli ilmeisesti käynyt siellä aikaisemmin, koska ne osasivat tosi hyvin suunnistaa siellä. Mentiin kaikkien purojen ylitteen ja kahlailtiin siellä meneen. Totta kai lenkkarit jalassa aivan liiti märkinä. Ja ne vei meidät sitten sinne vuoren alas. Niillä oli vissiin auto siellä, mä muistan näin. Ja ne heitti meidät siinä sitten jonkin läheiselle juna-asemalle. Ja okei, tässä vaiheessa tämä vuoriseikkailu oli ohittu. Me oltiin silleen, niin kuin, että jes, nyt päästiin vuorelta alas hengissä. Että ihan mahtavaa, että lähdetään kohti sitä Brasovia, missä meillä oli ne meidän muut kamat siellä. Ja hypättiin sitten siellä toisessa juna-asemassa junaan. Ja totta kai se juna lähti meneen väärään suuntaan. Ja siinäkin mun mielestä meillä oli vielä jotain, että se oli jotenkin epämääräistä seutua. Ja se oli jotenkin epämääräinen se junamatka. Me tyyliin vauhdista hypättiin pois siitä junasta. Ja chippailtiin taas sinne asemalle ja lähdettiin sitten sinne toiseen suuntaan menee sillä junalla. Ja vihdosta viimein päästiin sitten sinne Brasovin juna-asemalle. Ja niin jälkikäteen niin kuin tämmöisen retken ja seikkailun jälkeen, niin mä en ikimaailmassa nykyään lähtisi enää yöjunalla painaa johonkin, mutta me tietysti urheina, sotureina lähdettiin heti, tultiin illalla sinne Brasoviin ja heti seuraavana yönä lähdettiin sitten yöjunalla painaa johonkin päin eteenpäin. En muista enää, mihin me oltiin menossa, mutta johonkin kuitenkin. Ja mä sitten sairastuin vielä, mä sain jonkun ihan järkyttävän korvatulehduksen tästä koko retkestä siellä, niin loppureissun ajaksi, että mulla on tyylin kuulu enää toisella korvallani mitään. Silloin tämä homma ei tuntunut ehkä näin niin kuin jännittävältä, tai siis se ei niin kuin ahdistanut ehkä niin paljon kuin sitä nyt kelaa, koska siinä olisi oikeasti voinut käydä meille aika pahasti, jos ei me oltaisi niin kuin oltu järkeviä ja pyritty sieltä edes jotenkin niin kuin alas, vaan jos me oltaisiin lähty painaa siitä autiotuvalta vie sinne Draculan linalle päin, niin en tiedä olisinko nyt tätä tarinaa tässä teille kertomassa. Mutta tässä oli tämän kerran Storytime. Mä oon tehnyt näitä nyt muutaman kappaleen. Mä oon tehnyt näistä itse asiassa soittolistankin, minkä mä linkkaan nyt johonkin tohon. Niin sä voit siitä katsoa nämä muut mun hullut ja hauskat tarinani. Ja kiitos kun sä katsoit tämän videon. Pistä ihmeessä peukkua ylöspäin, jos nämä Storytime on susta hauskoja. Pistä peukkua alaspäin, jos mun ei todellakaan näitä pitäisi enää tehdä. Ja kommentoi tonne alas, että millaisia kokemuksia sulla on vuorikiipeilystä. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi.